Tervetuloa aamumeditaation pariin. Etsi tähän meditaatioon sellainen asento, jossa saat jonkinlaisen kontaktin lattiaan. Voit esimerkiksi istua sängyn tai tuolin reunalla jalkapohjat lattiassa tai mennä lattialle ja ottaa mukavan risti-istunta tai makuuasennon. Kun olet löytänyt hyvän asennon, niin sulje silmäsi. Rentouta kasvojesi lihakset. Rentouta leukaperäsi. Rentouta hartiasi. Vedä syvään henkeä aina alavatsaan asti. Ja uloshengityksellä anna lihastesi rentoutua. Tässä ja nyt sinulla ei ole mihinkään kiire. Tässä ja nyt kaikki on hyvin. Kiinnitä nyt hetkeksi huomio kehosi kohtaan, joka on kontaktissa lattian kanssa. Oli se sitten koko selkäsi, lantiosi tai jalkapohjasi, niin tunnustele hetki, miltä yhteys maahan tuntuu. Voit kuvitella, kuinka maan sisältä tulee lempeä, näkymätön voima, joka kannattelee sinua ja antaa sinulle energiaa tähän päivään. Valitse nyt mielessäsi yksi asia, jonka haluaisit tänään saada aikaiseksi. Valitse sellainen asia, josta sinulle tulee hyvä mieli ja joka ei vaadi liian suuria ponnistuksia. Ehkä jokin asia, jonka tekemistä olet lykännyt pitkään. Se voi esimerkiksi olla jokin kodin askare, yhteydenotto läheiseen, jonka kanssa et ole hetkeen jutellut. Se voi olla joogatuokio, jalkakylpy tai ihan mikä vain asia, jonka tekemistä olet ehkä jo pitkään ajatellut ja jonka tiedät ilahduttavan itseäsi. Kuvittele itsesi tilanteeseen, jossa valitsemasi asian tänään teet. Kuvittele itsesi aloittamassa asiaa ja tekemässä sitä. Missä olet, mitä näet, mitä kuulet ja mitä tunnet. Mikä on ensimmäinen askel, miten aloitat asian tekemisen ja miten siitä etenet. Käy mielessäsi koko tapahtuman elinkaari läpi, niin kuin haluaisit sen tapahtuvan ja niin kuin olisit tekemässä sitä juuri nyt. Kun olet mielessäsi saanut tehtyä asian, niin mieti nyt, millainen olo sinulla on sen tehtyäsi. Oletko helpottunut, iloinen, ehkä tyytyväinen? Kuvittele, miltä tämä tunne tuntuu kehossasi, minkälaisia ajatuksia se sinussa herättää, ja viivy tunteessa hetki. Vedä nyt syvään henkeä aina alavatsaan asti.
Ja uloshengityksellä puhalla lempeästi tämä mielikuva, toive ja tunne ulos maailmaan. Ja päästä niistä irti luottaen itseesi ja luottaen maahan, joka kannattelee sinua. Ota vielä muutama rauhallinen, syvä hengitys. Ja kun olet valmis, voit avata silmäsi ja aloittaa uuden päivän.